Moikka! Eli tässä videossa on kyse matkustamisesta IBDn kanssa. Näin kesällä moni saattaa lähteä ulkomaille reissaamaan, niin on ihan hyvä muistaa pari asiaa ennen matkalle lähtöä ja sit reissussa. Lääkitys. Ensiksi varmista, että sulla on tarpeeksi lääkkeitä mukana. Jos sä matkustat lentokoneella, laita ne lääkkeet alkuperäispakkauksissaan käsimatkatavaroihin. Muuten, jos matkalaukut vaikka katoo eikä saavukaan ajoissa perille, niin sä saatat jäädä ilman lääkkeitä. Ja jos sun lääkkeet vaatii kylmäkuljetuksen, ota mukaan kylmälaukku ja varmista, ettei se kylmäketju katkee. Jotta lääkkeiden kanssa tulisi mahdollisimman vähän hässäkkää, pyydä reissuun mukaan sun lääkkeiden resepti ja sit todistus sun terveydentilasta, mieluiten englanniksi. Ja säilytä ne koko matkan ajan mukana siltä varalta, että sun sairaus esim. Aktivoituu tai sä saat vaikka vatsataudin. Muista, että lääkkeenottoaikaa voi olla vaikea hahmottaa, kun matkustaa monen aikavyöhykkeen yli. Päivittäin otettavien lääkkeiden kanssa tarkka aikataulu ei aina ole välttämätön. Esim. Mulla ei haittaa, jos mä unohdan yhtenä päivänä ottaa mun lääkkeet, mutta varmista asia vielä sun omalta lääkäriltä. Omien lääkkeiden lisäksi varmista, että sulla on mukana tarpeeksi särkylääkettä, jotta sitä riittäisi silloinkin, kun sulla ei ole mahdollisuutta käydä hakemaan sitä lisää. Sitten rokotukset. Rokotusneuvontaan kannattaa mennä viimeistään kuukautta ennen matkalle lähtöä. Joitakin rokotteita suositellaan ja joitakin taas ei suositella, jos sairastaa IBD:tä, joten keskustele asiasta sun lääkärin kanssa. Joskus rokotuskielto voi estää matkustamisen tiettyihin maihin, joissa vaaditaan tiettyjä rokotteita. Sitten matkavakuutuksista. Vakuutuksesta mä en osaa niin tarkkaan neuvoa, niin mä en sano hirveästi mitään, että mä neuvon sit väärin. Mutta sen mä haluan sanoa, että älä matkusta ulkomaille ilman matkavakuutusta. Esimerkiksi jos sun matka peruuntuu sairauden vuoksi, sä voit saada vakuutuksesta korvausta, jos sulla on lääkärin kirjoittama matkustuskielto. Ja vakuutuksesta voi myös olla hyötyä, jos sä joudut matkalla esim. Sairaalahoitoon. Sitten syömisestä. Eli ennen matkalle lähtöä kannattaa varmistaa, että siellä sun matkakohteessa järjestyy varmasti se sun erikoisruokavalio, jos sulla sellainen on. Myös lentokoneeseen voi valita erikoisruokavalion, mutta koska vaihtoehtoja on melko vähän, kannattaa ottaa mukaan omia eväitä. Suosittelen myös opettelemaan englanniksi niiden ruoka-aineiden nimet, joita sä et voi syödä. Näin sä pystyt myös ravintolassa löytämään sopivaa ruokaa ja sä pystyt tunnistamaan listaltakin niitä ruokia, mitä sä et voi syödä. Itse mä olin just 2 viikkoa Kaliforniassa ja me ajettiin myös pitkiä matkoja autolla. Pysähtyminen esim. Kauppaan tai vessaan ei aina ole mahdollista, kun ajaa jossain peltojen välissä, joten mulla oli evästä mukana ja mä söin vain sellaisia ruokia, joihin mä luotin, eli sellaisia, jotka ei ainakaan hirveän usein aiheuta ongelmia. Mä söin siis kaikenlaisia salaatteja 2 viikkoa. Vaikka välillä teki mieli maistaa herkullisen näköistä ruokaa, jota se vieressä istuva söi, niin mä en kuitenkaan antanut itselleni periksi, koska paljon mieluummin on syömättä jotain ruokaa, kun makaan hotellihuoneessa kipeänä ja sellainen kiva lomapäivä menee ohi. Eli jos se riski on tosiaan olemassa, että esimerkiksi joku ruokalaji aiheuttaa sulle vatsakivun tai huonovointisuutta, niin vältä sitä. Jokaisen keho on kuitenkin erilainen, eli jos sun mielestä se on ihan ok ja se sopii sulle, että sä maistat erikoisempiakin ruokia, niin siitä vaan. Ja sit vikaksi. Hyvän olon ylläpitäminen. Muista hyvä käsi- ja ruokahygienia. Varaa lentokoneessa paikka vessan vierestä, niin sä voit käydä siellä tarpeeksi usein ja sit se on myös siinä lähellä, että jos sun pitää päästä sinne nopeasti. Aloita maitohappobakteerien nauttiminen jo ennen reissua ja sit jatka niiden käyttöä myös siellä matkalla. Maitohappobakteerien on todettu vähentävän suolistoinfektiota. Jos voit, napostele eväitä tarpeeksi usein, ettei energiat lopu kesken päivän. Juo vettä. Mulla on itellä melkein aina jano, eli mulle on jo tullut tavaksi kantaa vesipulloa aina mukana. Yritä pitää yllä melko normaalia päivärytmiä. Näin sä muistat syödä ja nukkua tarpeeksi. Vältä sellaista, mikä voisi aiheuttaa kivun tai huonovointisuuden. Ja vikaksi, nauti. IBD:tä sairastavalla on paljon asioita muistettavana, mutta joskus pitää vain nauttia ja keskittyä siihen itse lomailuun.